Niin, tänään sitten kootaan tämmönen lasten uima-allassetti. Pitäisikö se juottaa teiltä kun viiva? Ja toi vaan kaupunki. Näin se saa. Katsotaan mitä siellä sanotaan. Ja kirja. Eka käsenä ei ollut vielä allaspumppua, niin puhallushommiksi meni. Suutinaukko on tässä tosi leveä, niin pyöränpumpuista ynnä muista sellaisista ei ole apua. Tässä löytyy vika, minkä perusteella koko altaan olisi voinut palauttaa. Yksi letkun muovinen liitinkohta oli vääntynyt vinoon. Palautus tässä vaiheessa olisi kuitenkin ollut työlästä, joten päätin kokeilla kuumentaa muovia ja taivutella sitten sopivan muotoiseksi. Kyllä se näyttää liikkuvan nyt.
Ai paha. Ihan hyvä sitä tuli tuolta. No niin, että saadaan altaaseen lämmintä vettä, niin tuohon kurausuihkuun. Nostin siihen tämmösen liittimen, joka on tarkoitettu tuohon 13 milliselle puutarhaletkulle. Ja sitten tuo kierrepää, uloskierrepää, niin se on 0,5 tuumaa. 1,9 senttiä oli oma hommansa kyllä löytää oikeanlainen. Motonetista löytyi sitten. Jos nyt katsotaan, niin kurasuihkua. Niin siinä näkyy tuo kiele. Se on siihen oikea koko. Tämä mahdollistaa sen, että saadaan lämmintä vettä myös tuohon altaaseen. Laitettua suoraan tuosta hanan kautta. Pikkusen tippaseen laitetaan siihen ämpäriä alle. Tässä on tämmönen homma, että hiekkaa pääsit tänne altaaseen. Ja nyt olisi tarkoitus tuon suoritin pumppu asentaa. Ja nämä tulpat on siirretty oikealle puolelle. Suoritin pumppu voi asentaa sitten, kun V-pinnan taso on semmonen, että ne jää V-pinnan alapuolelle. No niin, suoritin pumppu. Asentaminen voi ihan aloittaa. Eli tuo suoratinpumppu, niin ohjeessa sanotaan, että suoratinpumppu asennetaan pystysuoraan maahan tai tietynlaiselle puusta tai betonista tehtylle alustalle ennen käyttöä. Ja alustassa tulisi olla 29 mm läpimittaista reikää 127 mm etäisyydellä toisesta. Asetetaan suoratinpumppu jalustalle ja liitännen yhteen kiristänä pultit ja mutterit. Kaikkien jalustan osien tulisi painaa yhteensä vähintään 18 kiloa. Jotta ne estää pumppua kaatumasta. Käytännössä tehdään niin, että kiinnitetään se tähän terassilautojen väliin pulteilla. Tähän ei saisi jatkojohtoa yhdistää, mutta meillä ei ole muuta mahdollisuutta. Noissa on sen verran lyhyt tuo johto, että se on pari metriä, että tää kannattaa miettiä silloin, kun asennatte sen. Katsotaan, mitä täällä sisällä on. Tätä löytyy tää suodatinpatruuna ja tämän pitäisi vaihtaa sitten ohjeen mukaan kahden viikon välle ja päivittäin pitää pestä. Ja noitahan löytyy esimerkiksi Tokmannilta, näitä on 5 euroa tämmönen uusi suodatinpatruuna. Ei hirveän kalliita. No niin, eli nyt yhdistetään tuo tulo puoli A tänne tuloputkeen. A. Tuloon A. Siellä on A. Samoin sitten yhdistetään B. B on täällä. Tässä on tyhjennys sitten sen alapuolella. Katsotaan sen myöhemmin, miten allas tyhjennetään. Ja täällä on sitten B. Tiivisti lähti liikkumaan, sen saisi tehdä noin kohdalla. On vähän huono, kun tiivisti liikkuu. Pitää vielä miettiä.
Ehkä se ei haittaa, että se tiivistelee, kun se... Ja katso, että se ei vaan huula. Muljottuu ne. Nyt kiinnittää sitten A tuonne. A-han. Ihan loppuun asti. 10 senttiä tarvii lisää, että hitaasti se täyttyy. Vesimassa on niin hirveänä. Sitten B kiinnitään peikin. Se on. Kun V-pinta on tarpeeksi korkealla, niin asennetaan tuonne. Jätään ne tulvat pois ja asennetaan. Tuloventtiili tuonne. Ja lähteventtiili sitten tuonne B. Tämä kuitenkin vaan tämmöisellä. No niin, nyt ruvetaan asentaa sitten. No venttiilit tänne paikalle. Eli tässä oli ohjeena, että annetaan ilma päästä pois ja alkaa vettä tulla. Lukita. Pyytään vesi pois. Se, että se ei saisi vuotaa. Tämä oli tämä toinen tiivistelmä huono. Tilan pyyhki. Kokeillaan pyyhkiä ja katsotaan, että se ei vuoda mistään. Kiitoskohta tässä. Okei. No niin, filtterenti ei ole poistanut kaikkia hiekkaa sitä altaan pohjalta. Ostin tämmösen altaan huoltosetin. Tulee tämmönen imurikin mukana ja haavi, jolla voi kerätä noita roskia, niin katsotaan, taisiko tästä apua. Muutaman kympin maksaa, mutta onkohan vielä. Lämpömittarikin löytyy. Laitetaanpa vettä. Jäähän ne roskat tähän yhdistää puuta alettuja eteen. Se paine kerryttää ne sitten tuonne pussin hiekat tuolta pohjalta. Katsotaan toi.
tuosta pinnalta voi jättää sitten sillä haavilla. Eli hiekkahan tässä se iso hankalin tekijä on. Otetaan noita sitten haavilla tuosta päätä. Niin. Siinä on päivän saalis. Tuo on semmosia imureita, missä myytävänä, mutta tämä riitti meille ihan hyvä muutaman kympin setti. Ruvetaan tyhjentämään tuo alas. Siinä ei ole mitään kemikaaleja laitettu, niin käydetään se nurmikon kastelu veteen. Elikkä täältä kyllä tulee vettä. Siinä on tuo venttiili tekee sen, että se vasta siinä vaiheessa kun pyöritetään tuo filtteriosa tuohon kiinni, johon tää puutarhaletku sitten kiinnitetään. Se silloin vasta aukaisee tuon venttiilin tuolta pohjalta. Mutta paine ei riitä tähän. Tällä ei pysty nurmikkoa kastelemaan. Tämmösen parakonepumppu. Tällä pitäisi nopeutua se altaan tyhjentäminen ja tätä pystyy kans vuokkaan sieltä sisurentin kautta. Ei maksanut montaa. Eli tää pystyy ihan liittyen tavalliseen parakoneeseen ja saadaan ehkä nurmikkokin kasteltua siinä samalla. Katsotaan mikä. Tässä ehti mennä useampi viikko, kun oli kovat vesisatteet, niin nyt jatketaan altaan huoltoa. Tosiaan poissa käytöstä tämä altas vesisateen ajan. Ei tätä uskaltanut, kun ei ole vettä käsitelty millään tavalla. Ei uskaltanut uida. Kiinnitetään aluksi tämä pumppu tähän, parakonepumppu, tämmöiseen alustaan. Toivotaan, että tästä tulisi hyvä tyhjentäjä tälle altaalle. Tarvitaan puutarhaletku palane. Otetaan se tästä, missä on meillä jo ollut vuotokin aiemmin, niin tässä on hyvä katkaisukohta. Inputti, sinne tulee tulo ja lähtö. Tarvitaan ne päät tuohon. Tää vaikka tästä. Input, output, tulo, lähtö. Katsotaan, että mihin me riitään nyt tuota vettä saahan, niin katsotaan kastella nurmea. No niin. Ja tätä hommaa varten verkkovirralla toimiva porakone. Tosin tää Alfa Tools-sarja on hyvin heikko. En suosittele kenellekään. Sain lahjaksi. Viisi työkalua yhtä on kokeillut ja siitä tuli savua ja kipinöitä. Hyvin heikko oli
vastattuna verrattuna vastaaviin muihin vastaavanlaisiin koneisiin. Mutta katsotaan miten tämä tässä toimii. Otetaan heti virrat kiinni, jos savut nousee. Katsotaan jaksaako se vääntää. Ajatuksena olisi saada se tänne kiinni. Kokeillaan ehkä ensin ilman tuota jalusta. Tuota voi tässä löystää tuolla ruuvi löystämistä varten, että saa sen kiinni tähän. Mutta kokeillaan ensin, että lähteekö se ylipäätänsä toimimaan. Se olisi nyt kiinni sitten tuolta. Vähän tulee haju. Kokeillaanpa kuitenkin ensin tällä ruopilla. Akkukoneella. Akkuvehkeet. Tutuu. Tää voi luottaa. Ei tuu vettä tuolta. Käyvän tuo toinen pää vielä. Laittaa vähän helpommaksi. Sieltä alkaa tulla vettä. Entäpä kakkosteho? Kovempi teho. Näin. Nurmi saahan kasteho. Katsotaan mihin tuo Alpha Tools kykenee seuraavana. Siinä on se hyvä puoli, että sen saa lukittua sen parausvaihteen siihen päälle. Tarvitse olla koko ajan painamassa nappulaa. Ei, katsotaan miten käy. Kiitosnappula. Se oli piilossa tuolla toisella puolella. Muutetaan tuota telinettä nyt sillä tavalla, että pääsee ilma kiertään. Ja sitten saadaan painettua tuota lukitusnappulaa. Toinen asia on sitten kuinka kauankaan uskaltaa pitää päällä. Elikkä täältä menee. Ja allas täyttyy kahdella letkulla. Toisesta tulee kuumaa ja toisesta kylmää. Kylmä on täällä. Varmaan oli puuta. Ja siellä näkyy tuo paikka. Se on pitänyt hyvin. Semmonen tuli viime vuonna. Nyt toista kesää tosiaan käytössä. Eli tässä oltiin 3 päivää poissa ja altaan pohja on muuttunut ihan kamalan näköiseksi. Laitoin 2 tablettia tuonne kerralla. Katsotaan saadaanko tästä vielä uimakelpoinen allas. Ei näytä hyvältä kyllä. Hirveän työ laittaa 5000 litraa vettä.
kumpikaan. Ei siis ole ollut 3 päivää. Ja se on pikkusen, nyt pitäisi olla pikkusen enemmän vettä tässä, että voisi laittaa kumpikaan. Ostin tämmöstä levää tuhoa. Pitäisi laittaa tämän kokoisen alusen 100 ml. Tämä onkin sitten ihan kunnon merkki. 20 000, eli 100 ml. 5 litraa. Kokeillaan laittaa. No niin, vesi on kirkastunut. Ihan sillä levänpoistoaineella. Vähän roskaa tuolla. Kokeillaan nyt tommosella testiliuskalla katsoa, että onko pH-arvot kohillaan. Tää mittaa myös kloriinin ja alkalisuuden. Enimmäksisyys. Tiedän miksi tässä, koska tuo pH on happamus kautta emäksisyys. Sitten on erikseen vielä alkalisuus. PPM. Katsotaan mitä tuo liuska sanoo. Tämmösiä hopeita. Tämmönen tämä nyt on. Laitetaanko se tonne vetteen? Ja katsotaan miten sille käy. Sittenpä. Minäköjään tuo. Puhdistustabletteja pitää laittaa 1 per vuorokausi tänne säiliöön, niin pysyy levä pois altaasta. Tässä suodatin vaihtaa. Se voitaisiin tehdä oikeastaan nyt heti, nyt on mennyt 2 viikkoa ja 1 päivä. Tässä on hirveän levää vielä ollut tässä altaassa, niin on syytä kyllä vaihtaa se. Ei, mä pitää laittaa tonne sisäpuolelle. Tai sitten olisi voitu tämä ruuvata irti ja nostaa selvästi ylemmäksi. Muuten tätä tulee vettä. Okei, vaihdetaanpa suoratin. Vitsi, me jotain laittaan tulpat tuonne ensin tuonne. Noniin. Suorat on otettu siihen ylemmäksi. Se on vähän likaa. Vähän likaa. Me otetaan uusi tuolle. Okei, eli jos se pH on liian alhainen, niin sillä on levää. Jos ei kyllä pH, onko oranssi tai punainen? Katsotaanpa minkä näköinen se on. Himmeä, vihreä ja kelta. Tuosta luiskosta nyt ei kyllä osaa sanoa. Täällä on tää eilinen tabletti. Luisko tähän laitettiin tuohon. Tää on vähän levää tuolla reunoilla. Katsotaan miten se lähtee suodattua. Entäs testiliuska? Tuommosia värejä. Siinä näkyy punaa. Se on kellertävä tuo. Keskimmäinen. Sitten on vihreä.
Ja ensimmäinen vähän kellertävä. Klooriahan siinä ei varsinaisesti ole, kun on kloorittomia noin. Ja pH on vähän niinku oranssin puolella. Laitetaan tänne filtteri, ettei unohdu. Jaas. Mitä muistikuvaa? Miten se pitäisi siellä olla? Katsotaan. Puhalushommiksi menneet. Sen verran hankala muotoinen tämä, ettei oikein pumppua löydy tähän. No sitten ihan puhaltamalla mennään. Saadaan nyt aukkeeseen. No, okei. Okay. Nyt löytyikin varastosta tämmönen Best Vein pumppu. Tää näyttäisi, että voisi sopia kyllä, tarkoitettu just näihin altaisiin. Mikä löytyy? Tähän meni siis. No niin, tänään vuonna saadaan vähän helpommin homma tehtyä. Mä otetaan sinne joku mitään siellä keskellä sun, mutta ei, tuohon. Ei siihen taiteen päälle. Eli tälleen saatiin paremmat olosuhteet imuroimiseen. Pikku hiljaa. Eli tilanne on se, että siellä on reikä. Kaksi reikää on paikattu tästä puhallettavasta osasta, mutta sekään ei riitä. Ja vaikuttaa siltä, että tämä on nyt viimeistä kesää tässä varmastikin. Varmaan tuota hapristuu tuo muovi tässä auringossa, että se ei. Kun siinä on nyt noinkin paljon näitä reikiä, niin oikein kestä sitten. Katsotaanpa ne reijät läpi, mä pumppaan tuon ensin, niin helpompi kattoo. Täällä on ensimmäinen. Ja sitten tänä aamulla korjasin tämän, mutta sekään ei riitä, että se vielä jostain vuotaa. Nyt!
Kaiken kaikkiaan hyvä ostos, mutta eihän tämmöinen kumialas tietenkään ikuisesti kestä. Sisukkaat.com. Täsmätyötä tekijöiltä teettäjille. Sisurent.com. Vuokraappa itse.